Viime syksyn aikana, viime vuoden puolella, Mestariliigassa nuori norjalainen Erling Braut Haaland nousi otsikoihin ja pysyi niissä otsikoissa, vaikka vaihtoi talvitauon aikana. Seuraa siirtyen Itävallasta Saksan Bundesliigaan Borussia Dortmundin joukkueeseen ja jatkaen tuota hirvittävää maalitehtailuaan uudessa seurassa. Otetaan tähän väliin pieni henkilökuva tästä nuoresta norjalaisesta superjunnusta ja jatketaan sen jälkeen keskustelua sekä Haalandista että muistakin nuorista lupaavista urheilijoista. Ihme poika, teini sensaatio, supermies. Tällä kaudella 19-vuotiaasta Erling Braut Haalandista on käytetty useita ylistäviä nimityksiä. Alkukaudesta norjalaiskärki mätti maaleja Itävallan Bundesliigassa Salzburgissa, kunnes hän siirtyi Saksan Bundesliigaan Dortmundin riveihin tammikuussa. Tahti on jatkunut huimana. 8 pelaamassaan Bundesliiga-ottelussa hän on osunut 9 kertaa, mutta nuorukainen jakaa tunnustusta myös omille joukkuekavereilleen. You know, when I walked out first time on the bench, of course, and then I heard the yellow wall and the whole stadium was singing and these kind of things was fantastic. It was like a dream, you know, when you were young and when you dream to play in front of 80,000 it was another level. You know, when my teammates are so good, you know, then it's getting easy sometimes, you know, to create chances and to play with them, you know, because they're so good, you know. You're just the first second I play with Jaden, Marco, Torgan, you know, these guys, it just sits, you know, direct, and that's how it is with world-class players. Norjalainen oli nuorempana erittäin lahjakas useissa eri lajeissa, ja kun tähän päälle lisää vielä äärimmäisen kovan itseluottamuksen, keitos on valmis. No, I think I had the whole life to set my goals very high, and that's what I've been doing my whole life. I started playing football when I was 5, and I don't know, remember when I started playing handball. I think it was 8 or 9, something, and then I was also in what's it called? You know, running and jumping and all these kind of things. Track and field. Track and field. Yes, I was doing track and field when I was young. Also, so I did a lot of things. I was good jumping. I think I have a world record in jumping for 5 or 6 year old guys. So jumping, I was good at, and also sprinting. World record for 5 and 6 years. I think so. That's nice. It's a good record, yes. I think it's unofficial. Odottaa siitäkin. Joo. Siinä Erling Braut Haaland, ja tosiaan hänellä on tuo vauhdittoman pituushypy maailmanennätys tehty 5-vuotiaana. Ja hän jakaa sen suomalaisen Roope Tyynismaan kanssa. Ja Antti, löytyykö mitta takaraivosta? Ei löydy. Paljonko menisi? Vauhditon pituus. Mä sanon, että 5-vuotiaana. 1,29. Ei riitä. 1,63. 1,63. Kova on tulos. Hyppäisi aika lailla meidän yli suurin piirtein heittämällä. Hän on tämän vuoden puolella, kun Bundesliigassa on 8 Bundesliiga-ottelua pelannut, tehnyt 9 maalia Borussia Dortmundin riveissä ja sen päälle sitten vielä onnistunut maalinteossa myös Saksan Cupin ottelussa muistaakseni kertaalleen, jos nyt ihan väärin höpötä, mutta joka tapauksessa aivan valtava sisääntulo ja heti siinä ensimmäisessä ottelussaan kiskaisi hattutempun ja oli kääntämässä Dortmundin tappiota voitoksi, eli hän otti heti paikkansa Dortmund-kannattajien sydämessä, mutta me voitaisiin Antti oikeastaan laajentaa keskustelua Erling Braut Haalandista siihen suuntaan, että näitä nuoria alle 20-vuotiaita tai noin 20-vuotiaita superjunnojahan löytyy nyt sitten, vaikka NHL:n puolelta voidaan ottaa montakin suomalaisnimeä ja muitakin nimiä, otetaan niihin kohta kiinni, mutta kenet suomalaiset sinä nostaisit esille tämmöisestä alle 20-vuotiaista supertalentista? No, otetaan ensin isoon kuvaan kiinni sillä, että jos lähdetään oikein nuoresta liikkeelle, niin Briteissä kohdistaan tällä hetkellä 11-vuotiaasta tytöstä nimeltä Sky Brown, joka on rullalautailussa oman
ikäisekseen aivan käsittämättömän kova ja jo olympiakisoissa 22, kun olympia, Tokion 20, kun rullalautailu tulee mukaan, niin nuori Neiti Brown saattaa olla siellä mukana, jos nämä olympialaiset viedään lävitse. Ja se oli sitten melkoinen ennätys, kun 12-vuotiaana olisi olympialaisissa rullalautailussa mukana. Mutta jos puhumme suomalaisista ja nuorista, niin tässä kohtaa ei voi ohittaa VRC-kuljettaja Kalle Rovanperä, 19-vuotias suomalaisnuorukainen, joka on kaikkien aikojen nuorin tehdaskuski VRC-tallissa. 3 kilpailua VRC-skabaat-rallin MM-startista takana, virheetöntä suorittamista siellä. Toisen polven rallikuski isänsä Harri Rovanperä voitti yhden rallin maailmanmestaruusosakilpailun. Ja jos nyt täytyisi veikata, niin uskallan sanoa, että nuori poika Kalle tulee isänsä voitoissa ohittamaan. Jos katsotaan tuonne Pohjois-Amerikkaan ja koripallokentille, niin sieltähän nousee välittömästi esille nimi Luka Doncic, 21-vuotias slovenialainen parimetrinen pelintekijä, oli Slovenian maajoukkueessa jo muutamia vuosia sitten voittamassa Euroopan mestaruutta ja erittäin isossa roolissa jo silloin alle 20-vuotiaana. Hän on nyt pari kautta pelannut Dallas Mavericksin joukkueessa, joten siellä tuo eurooppalainen osaaminen jatkuu Dirk Nowitzkin jälkeen vahvoissa ja hyvissä käsissä. Ja, hän on tällä hetkellä aivan valtavassa kohinassa ja oli muistaakseni vuoden tulokaskin viime kauden puolella, joten vähän näitä nimiä löytyy helposti. Kyllä, ja jos vielä puhutaan lyhyesti NHL:stä, pohjois-amerikkalainen jääkiekkosarja, joka on maailman paras jääkiekkosarja, on viime vuosien aikana kohistu siitä, että se on nuorten miesten liiga ja totta kai nuoria suomalaisiakin siellä on. Viime kesän draftissa kakkosen nyt Kaapo Kakko on tälläkin kaudella pelannut New York Rangersissa koko kauden lävitse ennen tätä breikkiä. Siellä on Jesperi Kotkaniemeä aikaisemmin ja siellä on kanalaisista, puhutaan, siellä on Katsikin veljeksiä, siellä on Jack Hughes ja jenkkihyökkäistä. Ja muistetaan nyt sellainenkin tosiseikka, että NHL:n paras pelaaja, maailman paras jääkiekkoilija, Connor McDavid, Edmonton Oilersin kapteeni ja ykkösketjun hyökkääjä, hän on vasta 23-vuotias. Ja tuntuu, että hän on ollut siellä iäisyydellä. Kyllä, juuri näin. Muistetaan vaikka World Cupia 2016, kyllä, silloin kun Team North America pelasi siinä turnauksessa mukana ja olimme paikan päällä katselemassa ja se kohina silloin oikeastaan alkoi niin kuin voimallisesti Connor McDavidin kautta ja silloin nousi moni muukin nimi, Johnny Hockitsun muut siihen samaan listaan mukaan ja voi sanoa ihan rehellisesti, että kun sitä nimilistaa edelleen katselee ja katselee, mitä nämä nuoret herrat ovat tehneet, niin ei sieltä kovin montaa floppia siitä porukasta löydy. Ei, nuorilla leijonilla oli tuolloin nuoren joukkueen mukana ja kun olimme Torontossa turnausta tekemässä, niin tuossa ottelussa jo nuoria pohjois-amerikkalaisia vastaan leijonat eivät päässeet kiekon kanssa käytännössä katsoen punaviivasta yli. Eli eivät päässeet vauhtiin mukaan ja ne samat nimet, joita 2016 Torontossa tuolloin World Cupissa nuorten Pohjois-Amerikan joukkueessa pelasi, he dominoivat tällä hetkellä jääkiekon NHL-liigaa.